と。Näin, sillä pohjasta käytiin sitten tämän vuoden Vantaan Junior Meet ja 12 tunnin ja 50 minuutin päästä olemme sitten valmiit tästä ensimmäisestä kilpailupäivästä, joten paljon energiaa kaikille ja upeita suorituksia uimareille. Aikataulusta voisin muistuttaa vielä, että se on hieman muuttunut kilpailukutsussa aikaisemmin ilmoitettuun, eli jokainen jakso alkaa puoli tuntia aiemmin kuin aiemmin ilmoitetusti, 9.30 aamut ja 15.30 iltajakso. 9.30 aamut, 15.30 iltajakso.